sitten on viis huono. Joo. Ja.
I'm getting down.
ale ci speriamo. Luisa, giusto. Sorit menee lattialle, mistähän se johtuu? Kamala sitten suoraan. Niin kuin toi. Niin, kauhekaan.
kuin Suomeen. Nyt se ei ainakaan raivaa. Kerkisi mennä 20 senttiä liian kauas. Ei se mennä enää sen jälkeen. Onko se sinä? Kelaa sitä omiseuraa. Kakkoa.
Sitä mä en muista, okay. Todennäköisesti. Sitten 2-2. Ohi.
Suomi on.